Moi! Päätin nyt yrittää tehdä videon, vaikka en tykkää yhtään esiintyä videolla, koska mun ääni ainakin kuulostaa ihan kauheelta. Mutta kokeillaan. Jos tulee blogi, niin olette sitten todistamassa tätä suurta ihmettä. Ja syy videolle on tässä. Mä sain Mellalta tämmösen paketin, kun mä kävin Sotkamossa. Ja nyt mä avaan sen sitten tässä videolla. Mä oon ottanut sakset ja ajattelin, että niillä olisi ehkä helpoin saada tää auki. Se on semmonen kissa, joka estää tän repäsemisen. Mä leikkaan sen täältä ylhäältä. Aha. Täällä on tämmönen hopeinen pussi. Mulla taitaa olla tämmönen jo aikaisemminkin. Ainakin vastaava. Ja myös Mellalta. Täällä on hileitä. Hienon värisiä. Mä en tiedä yhtään mitä sinne kameraan näkyy. Mutta otan sitten näistä ainakin kuvat, että jos ei vaikka tarkenna tai jotain. Sitten joku shampoo-näytejuttu. Island lukee tässä, karkkeja. Nämä on varmaan jotain japanilaisia juttuja, kun sillä on aina niitä siellä. Tää oli varmaan se, mitä mä vahingossa rapistelin tai rahistelin mun korvan juuressa ennen kuin lähdin pois Mellan luota. Oi, tää on ihana. Tää on näitä helmipossuja ilmeisesti. Paitsi tää no ei, kyllä tää on varmaan possu, näyttää vähän koiralta. Hienot ruusukorvikset. Toivottavasti se nyt tarkentaa niihin. Ja sitten viimeisenä löytyy muumitikkari, joka on sydämen muotoinen. Jep. Katsotaan vielä. Mä asettelen nää tohon pöydälle, niin jos sais vaikka kuvattua niitä jotenkin järkevästi. Noin. Siinä oli tämä video. Hei hei!